Euroopasta on ollut uraanikaivoksia, ne on lopetettu vaarallisina. Ilmastonmuutos lisää riskejä, mutta Suomi on ilmastonsa ja vetisyyteensä vuoksi jo nyt poikkeuksellisen altissa haavoittuva näille onnettomuuksille. Kaikki jäte, mikä täällä jää paljaan taivaan alle, niin se on hyvin suuressa vaarassa kulkeuttaa vesistöjen mukana kauas Alajoen alueelle ja joutua pohjavesiin, jotka Suomessa ovat melkoisen korkealla. Mitäkö haittoja näistä uraanista ja tytäraineista on? Vesilyukosena tosiaan uraani on hengenvaarallinen, kulkeutuu ilmaveden ja hengityksen kautta ilmastoon. Se ei niinkään säteile kovasti, mutta sen tytäraineet säteilevät. Siellä uraani kertoo munuaisiin, maksaan ja luustoon ja syviä tai kalsiumia. Suurin osa poistuu virtsan kautta ja silloin se altistaa munuaisvaurioille. Sen hajoamistuote radon on Suomessa se kaikista tunnetuin radioaktiivinen aine, josta on siellä sun täällä haittaa. Se aiheuttaa tunnetusti keuhkosyöpää. Toistuva altistus minkä tahansa radioaktiivisista aineista peräisin olevalle säteilylle voi muuttaa solun DNAta ja käytännössähän se tarkoittaa syöpää. Tunnetuimpia radioaktiivisia aineita ovat siis uraani, toorium, keesium, strontium ja jodi ja tämä radon. Ja yli puolet suomalaisten saamasta taustasäteilystä tulee radonista. Sitä kulkeutuu maaperän huokosissa ja pääsee asuntoihin rakennuksen perustusten kautta ja talousvedestä radonia vapautuu ilmaan esimerkiksi keitettäessä tai pesutilanteissa. Näin juomaveden radonille altistutaan sekä hengitys että ulosuotusteitse. Tämä kaikki on vaarassa tapahtua alueella, missä kajotaan uraanipitoiseen maahan. Ja Rompaksen alueen louhinta, se vaarantaisi, tässä jo mainittiin Tengeliön joki ja Tornion joki, se vaarantaa myös Kemijoen sekä Perämeren. Ja siinä on yhtä ja toista pienempää jokia siinä välissä. Paikalliset osaavat paremmin sanoa. Missä Euroopassa ne suljetut kaivokset ja onko siellä tullut tämmöisiä kaupeita? Anteeksi. Missä Euroopassa on ne suljetut uraanikaivokset? Onko siellä tullut näitä erittäin vaikeita tapauksia, mistä siitä perotaan, että on ollut tukkakävitys tässä? Ihan on tosi tukkakävitys. Kyllä. Joo. Kuka muistaa, missä täällä on ollut? Se on aikaa, kun täällä on ollut uraanikaivoksessa. Esimerkiksi siellä on ollut kyllä hyvä. Pahoja ympäristöongelmia. Kanadassa on samoin, ja siellä on moni osavaltio, niin kieltäytyneet ottamasta uraanikaivoksia. Onko se sitten kuulunut? Ne on tilastollisia syöpiä, jotka näkyy vuosikymmenien päästä. Kyllä, yleensä meillä on tilastoja siitä. Siis erilaisten, kun Kanadassa on hyvin aktiivinen lääkärijärjestö, joka kerää näitä tietoja, niin kaivosten lähiympäristössä on huomattavia määrä, monikertainen määrä syöpiä, lasten leukemioita ja just näitä munuaissairauksia meiltä. Tämä kiittää sitten liikennekin tähän ensinkin. Tällä välillä on kuollut mukaan joka vuosi paljon kaikkea. Simossakin jotakin. Ja kaikki ne. No minkäs takia sitten se Tervola ja Rovaniemi ovat kieltäneet ne uraanivoimat? Tämä tiedostaa. Jos tuolta haluaa se uraanikaivoksen, niin haluaa, mutta täytyy tunnustaa tosiasiat. Puheenjohtaja. Joo, ole hyvä. Pitäisi oikeastaan pysyä siinä totuudessa. Suomessa ei ole yhtään uraanikaivosta, eikä ole. Talvivaaralla ei ole uraanikaivosta. Siinä on suurin piirtein uraanipitoisuudet sitä luokkaa, mitä esimerkiksi on tuolla Meltosjärven graniitissa. Se koko malmio on niin kyllä. Ja siinä mielessä Suomessa on louhittu 50-luvulla tuolla Enossa semmoinen pieni louhos, missä kokeiltiin uraanilouhintaa. Ja tällä hetkellä Suomessa ei ole yhtään tiedossa semmoista esiintymää, millä olisi minkäänlaista mahdollisuuttakaan lähellekään uraanikaivoksia. Rompaksessa on uraanipitoisuuksia, korkeita uraanipitoisuuksia on nimenomaan tämmöisessä nyrkkinäytteessä, mitä tuossa Tarjakin esitti. Niissä voi olla korkea pitoisuus, mutta tässä vaiheessa meistä uraanin jakautumista ei edes tiedetä. Esimerkiksi Palokkaassa on monessa meidän näytteissä ja kairauksissa tai niissä näytteotoissa, mitä on tehty, niin on enempi kultaa kuin uraania. Ja uraani on sentään kuitenkin 1000-10 000 kertaisesti rikkaampaa kallioperässä kuin kulta.
Ja että tämmöiseen malmioon, josta haluaa kultaa, siihen ei voi kajota uraaniin. Me ei ole vielä tunnuta näitä malmia, että onko meillä edes käsissäkään, koska me tutkitaan vasta tässä vaiheessa. Se olisi hyvä, jos nuo luvut pitäisi uraninkin suhteen paikkansa, niin silloinhan siinä olisi taloudellisesti rikastettavissa. Teillä on vaan sama ilmoittelu niin, että te aiotte tehdä siihen saakka, että teillä on ympäristövaikutusten arviointi tehtynä ja sitten niin muistaakseni myös lupaprosessi ja sitten te myytte kaivosyhtiölle sen. Eli siinä hyvän menettelyn aikana... Missä vaiheessa on sellaista ilmoittelu? Ei ainakaan minä. Michael Hudson meidän kokouksessa on. Tapaamisessa, oliko nuora silloin, joka on hyvä? Riikka on ollut. Mä olen puhuttu tästä, sä oot kertonut mulle kanssa. Ja siis se varmasti on ihmisen tavoite, että sieltä löytyisi malmio, jonka voisi viedä tähän vaiheeseen. Se on tarkoitus hakea kaikki valmiiksi ja myydä sitä. Nehän ei ole kaivosyhtiö, me ollaan malmietsintäyhtiö yllä. Siinä mielessä siitä ei ole oikeastaan yhtiön sisälläkään, ainakaan minun kuulee ei ole käyty keskustelua. Kovin pitkälle, että lähteekö Mausun esimerkiksi kaivosyhtiöksi? Ei, mutta että se ei. Meille kerrottiin, että Mausun aikoo sitten myyä, kun se saa valmiiksi kaikki lupaehdot ja kaikki hyvämenettelyt tehtyä. Niin tässä sen verran, kun katson tätä hommaa, tästä nyt vähän sivusta seuraan tätä toimintaa, niin minä ymmärtäisin ensimmäisenä sen, joka tätä olisi ehdottomasti vastustamassa, olisi poromiehet, koska ne elävät siellä alueessa. Mutta niin kuin tässä kuulin, Saimaan puheenvuoro, niin kaikkien kanssa, kun pystytään hyvin sopimaan, niin voihan nämä hommat yhteensovittaa. Kuinka moni teistä on tästä porukasta, niin siellä, sen miten sä olet siellä ollut, mutta kuinka moni teistä on siellä ollut? Siellä Kotakulassa. Niin, mutta paljonko te olette siellä ollut? Jos minä puhun loppuun asti. Niin semmoinen asia, että nyt kun puhutaan tutkimuksesta. No tunne kyllä. Hyvä. Niin. Ja minkälainen ylitorniolainen olemassa, niin en minä sitä käsitä, että mikä on niin fanaattinen asia vastustaa sitä tutkimusta. Sitä minä en voi ymmärtää. Sitten mutta sanopa, eikö minä puhun loppuun. Yleensä se fanaattinen ihminen ja se on siinä. Eikö siis oikeasti tämmöinen, kun puhutaan, että tämä on yleisötilaisuus, niin eihän tässähän ei henkilöt pitäisi riidellä keskelle, vaan asioista keskustellaan ja se pitäisi olla vuoropuheista, kun näkemyksiä on toiselta puolelta olemassa. Ei siis aggressiota, mutta mulla on huolta veronmaksajien asioissa. Kunnan kannalta voisin kertoa se, että meillä on kyllä tarkoitus, että kaikkia elinkeinoja, niin porotaloutta, matkailua, maataloutta, metsätaloutta, me tuettaisiin ja toivottaisiin kaivostoiminnankin onnistuvan täällä, niin voitaisiin sovittaa yhteen sopusoinnissa. Se meidän huoli on se, että meillä on 40 miljoonan budjetti ja 120 miljoonaa ennen sosiaalipalveluja, jotka on vanhustenhoitoa, terveydenhoitoa ja erikoissairaanhoitoa. Ja jos me vain tuijotamme kotkia ja kalasääskien saattohoitoon, niin me köyhdymme niin paremmin, että mä pystyn niitä oikeita vanhuksia hoitamaan. Siitä me olen huolissani, koska minusta ne on tärkeämpiä, nämä vanhukset, jotka on elämänsä työnsä täällä tehneet, ja niitä hoidetaan loppuun asti kunniallisesti, eikä keskittyä hoitamaan jotakin kalasääskiä johonkin kunnonkaan. Mutta emme halua irvistellä näiden asioiden. Ylitornion kunta ei ole tähän mennessä yhtään äyriä laittanut niitä eteen, että turha sitä on vetää. Ei se ole tarkoitus kallettaa, kun mä laitan joo, kun me tiedetään, että ei ole tarkoitus. No se täytyy tulla, että ne ymmärtää tämmöisen. No niin, onko tästä vielä? Kuin myöskin. Puheenvuoron, kun tuossa minunkin suuhun vähän pistettiin sanoja, niin sen vaan olisin halunnut kysyä, kun täällä on kerran yhtiöedustajiakin paikalla, että miten te näette sen, kun sinne kuitenkin uraania nyt on, että millä tavalla se on mahdollista hyödyntää ilman, että tulee näitä riskejä, tai no riskejä varmaan tulee joka tapauksessa, mutta ilman, että tulee näitä ongelmia, mitä liittyy tämmöiseen radioaktiivisen aineen kanssa toimimiseen. Onko teillä siihen niin kuin vastausta, koska mua kiinnostaisi tosi paljon tietää sitä. No minä olen geologi, mutta ja tietenkään rikastusinsinööri, mutta että uraanihan ei itsessään säteile puhasuraania, vaan se tytär alkuaine säteilee. Nehän täytyy sitten ottaa sinne rikastusjärjen altaassa sitten huomioon ja ne täytyy sitten, jos niitä tulee. Mutta esimerkiksi mitä on nyt kairattu esimerkiksi Rompaksessa Naturan ulkopuolella noin 10 kilometriä
syväkairausta tehty kaiken kaikkiaan. Niin, meillä on erittäin herkät mittarit, niin voisi sanoa, että siinä on ehkä muutama metri tässä 10 000 metrissä, missä on meidän mittarilla huomataan, että siinä säteilyn taso on noussut. Että uraani on hyvin, se on, uraani on pistemäisenä paikkana kyllä, mutta todennäköisesti uraanikaivosta Rompakseen minun mielestä ei koskaan tule, koska uraanipitoisuus on niin alhaisia. Ja myös sitten yleinen säteilytaso on alhainen Rompaksessa, vaikka siellä on pistemäisiä paikkoja. Mutta radioaktiivinen säteilyhän vähenee etäisyyden neliönä, että muutaman metrin päässä sitä rikastakaan paikkaa, ettei se meidän herkillä mittarilla huomaa. Suurempi ongelma on, niin kuin tuossa äsken mainittiin, niin on tämä raadoni, jota ei synny ilman uraania. Ja se on näillä graniittialueilla esimerkiksi tuossa, kun mennään Metosjärvelle, joka on alkaa olemaan. Siellä on, jos kannattaa tarkistaa nuo talot, että sinne ei pääse raadonia, koska se on kaasu ja se virtaa sieltä. Mutta se talteenotto todennäköisesti uraanin suhteen ei ole kovin monimutkaista. Miten se raadonin kanssa? No, raadoni on oikeastaan, se raadonihan sieltä vapautuu, joka tapauksessa otettiin sitä pois tai ei. Koska se on kaasu, sehän lähtee liikkeelle, se tulee joka tapauksessa siellä. Ja se, minä ymmärrän sitten, että miten se säteilyn määrä lisääntyy, jos sitä murskataan, se sama kivimäärä, missä se säteily on. Tietenkin se on, jos se kasataan yhteen paikkaan, niin siinähän se tietenkin lisääntyy. Mutta eikö se sitten pidä paikkaansa se, että jos sitä murskataan sitä kiviainesta, missä on uraania, että se lisääntyisi se säteilyn määrä ja myöskin sitten raadonin määrä? En minä ymmärrä, miten se määrä kasvaa, mutta tietenkin reaktiivinen pinta-ala kasvaa. Pinta-ala kasvaa, että se on pinta-ala kasvaa ja sen kautta säteily kasvaa. Mutta siis käytännössä tilannehan on niin hampaiden osalta se, että meillä ei ole lupahakemuksia sisällä. Siellä ei tehdä yhtään mitään, paitsi korjata luontovahinkoa. Se on niin sanotusti jäissä siltä osin. Ja tämä on tämä rajapalkkoa, joka on osittain kyllä Natulan sisällä, Mustiapakaltas, järvi ja osittain ulkopuolella. Niin se on nyt se alue, mihin nyt keskitytään. Ja sille alueelle olisi semmoinen 5-8 vuoden tutkimussuunnitelma. Alueelle 70 miljoonaa euroa rahaa. Ja me haluttaisiin tutkia se, jotta voitaisiin tietää, onko sillä potentiaalia yleensäkään kaivokselle, ja se kaivos olisi kyllä kultakaivos, mikä siellä olisi. Eli tämä tutkimukset, että saataisiin tutkittua, niin sanoppa Noora, miksi sitten oli nyt tässä kuussa julkaistu vielä semmoinen, jossa oli justiin samat alueet nimetty, missä kultaesiintymäalueeksi, jossa on näitä korkeita uraanipitoisuuksia? Koska siis nehän on meidän tuloksia, mitä sieltä on jossain vaiheessa tullut. Ja eikä ne muutu miksikään, nehän on siellä ne pitoisuudet edelleenkin. Ei ne, niin kuin, ne ei muutu. Niin, mutta